Sehän löytyi tämmönen kiitti tuolta Stockmannilta. Ainut oli kaupassa ja on kyllä 1200 wattille. Mutta joo, on paha johtossa ainakin tarpeeksi paksuutta ja sieltä menis tuolta johto. Se tulee nyt tuolta välistä. Sitten tuolla menee tuolta tiivisteen läpi tuonne. Tuolta tulee. Tästä menee sitten tuota myötä. Täällä oli hyvä tämmönen kisko jo valmiina, niin sieltä tulee takkaa sitten nuo muut johot. Tuolla. Sitten tuolta taakse. Sieltähän ne tulee. Nyt ruvetaan vaan kattelee, että ne yltää tonne soittimelle. Eli täällä on takkaa tuleva johto. Tämä on se tuo vahvistimen johto. Se menee tähän amp-konniin. Sitten mä otin vaan yhden. Nyt on sen verran, että tuossa on pää. Sulake. Se tulee, laitan tuonne kiinni. Sitten takakontissa siinä on plussa ja miinusjohto on, siinä on miinusjohto. Maa, ja senhän mä laitan tuohon pulttiin. Kyllä se siitä saa maita, kun hinkkaa kunnolla puhtaaksi. Eiköhän se siitä. Ruvetaanpa vähän kytkimään. No niin, kaikki on paikallaan. Siellä on plussa. Tää vielä vähän nippusitteellä vettää kiinni. Siellä on sulake. Tämähän ei mene enää, pitää vähän tuotakin leikata, mutta joo. Kaikki on johot, on piilossa. Missään ei näy mitään. Kyllä täältä kuuluu. Eli täällähän on tämmönen Denveri. Tuommoinen 4 channel vahvistin. Eestä tulee channel 1. Fine. Sitten täällä on säätöjä. Tuossa. Ja yksihän meillä jäi nyt ylimääräiseksi. Ja täällä on miinus. Sitten tuo herätevirta ja plussa sulakkeet. Tuossa on kaiutinjohto, channel 1. Sittenhän täällä olisi 2, 3, 4. Joo, siinä kaiutinjohot menee tähän. Ja tämä kaiutinhan on tuommoinen RTX:n ihan hyvän kokoinen kaiutin. Tuon sai käytettynä halavalla, niin se on hyvä.
No niin, pikkusen jääsä auto. Nyt on tuonne uspitikuun tuonne. Kokeillaan täältä. Ottaa vaikka tosta portion pois.